Päänsä kadottanut pääministeri totesi aamutelevisiossa, kuntien tekevät omat ratkaisunsa. Entiseen ei ole enää paluuta. Nerokkaassa kuntauudistuksessa kuntien määrä supistetaan 5/5, kuntapalveluiden ja kuntalaisten yhdenvertaisuus 5-kertaistuu. Nerokkaassa kuntauudistuksessa demokratiaa laajennetaan itsehallintoa supistamalla ja valtaa keskittämällä. Nerokkaassa kuntauudistuksessa terveyspalvelut keskitetään terveysteollisuuskeskuksiin. Vanhukset kerätään kierrätyskeskuksiin. Nerokkaassa kuntauudistuksessa keskushallintokeskuksen ostopalvelukeskus hallinnoi asiakaslähtöisesti kirjastoja, kouluja ja sosiaalitoimia. Nerokkaassa kuntauudistuksessa 10 000 jäävät työttömiksi. Kylät, koulut kuolevat. Hyvinvoinnin railo levenee. Nerokkaassa kuntauudistuksessa varattomat viskataan vertaistukivankilaan. Peruspalveluiden ylläpitohaluttomuus autioittaa maan. Pääministeri löi kotipihalla päänsä kukkaruukkuun. Nerous on palautunut Pohjolaan.